Suomen suurin tanssiurheiluseura. Meillä on yli 1000 jäsentä ja tanssikursseja on kaikenikäisille. Lapsille on tanssia ja liikuntaa ja junnuikäisille boogie-woogia, rock'n'rollia ja tyttöformaatio. Mä oon Mimosa ja mä oon ollut ohjaajana Kometsilla nyt noin vuoden. Ja mä harrastan rockia täällä Kometsissa ja mun mielestä valmentaminen on kivaa, koska mä tykkään lapsista ja sitten no, se on vaan niinku kivaa. Nehdi, kukse, kas. Perusaskel, NYT, Pari rockia on hyvin urheilullinen ja energinen koreografiaan perustuva tanssi. Pidemmän päälle siellä ruvetaan treenaamaan akrobatiakuvioita, jotka on fyysisesti aika kehittäviä ja samalla henkisestikin kehittäviä. Rock'n'rollin tyttöformaatiossa koreografia tanssitaan tyttöryhmässä. Yes. Oi, kaksi ynkylää. Kokeet, että saat mennä kaksi ynkylää. Sitten paikka vaihto ja koppale, vihta ja sitten mennään alas. Ja boogie woogie on vapaavientinen, improvisoitu paritanssilaji. Junnutunneilla me pyritään pitämään paljon hauskaa, tehdään monipuolisesti erilaisia liikunnallisia harjoitteita ja tanssitaan. Kometsilla on tarjolla peruskurssien lisäksi kokeneemmille junioreille kilparyhmävalmennusta. Me harjoitellaan tekniikkaa, sitten meillä on lihaskuntoliikkeitä ja ylipäätään semmoista niinku liikkuvuutta, venyttelyt kuuluu kaikkiin treeneihin. Ja sitten kilpailun olennaista on esiintyminen, joten me treenataan myös tämmöistä esiintymistä ja improvisaatioa lasten kanssa tosi paljon. Kaikkein tärkeintä on saada se juniori haluamaan itse sitä treeniä ja sytyttää se hänen sisäinen motivaatiossa tähän hommaan. Ja joo, tosiaan se innostus siihen tekemiseen ja tanssiin ja treenaamiseen. Se on ehdottomasti tärkeintä. High five! Alkeiskurssille voi tulla ilman aikaisempaa tanssikokemusta tai omaa paria. Kometsin sali sijaitsee Pukinmäessä, Kehä Ykkösen varrella.